Mulla on semmonen tuotemerkki kuin AJL Guitars. Eli mä teen tommosia mustalaisjatskitaroita ja jonkun verran tommosia perinteisiä niin kuin amerikkalaisia jatskitaroita, eli kahdenvakantisia jatskitaroita. Ja mä oon niitten kanssa touhuillut vuodesta 1994 ja päätoimisesti tehnyt niitä vuodesta 2002. Se on niin kuin niin kapea jatskitaran sektori. Jatskitara jo sinällään on kapea sektori ja siitä vielä semmoinen ohut siivu, että alun pitäen oli niin kuin ilman muuta selvää, että tää on niin kuin kansainvälistä hommaa oltava, että pelkästään Suomeen myymällä niin kuin ei tää homma tule pyörimään. Tällä hetkellä siis tää kapea jatsmusiikin sektori on ollut alkujaan niin kuin hyvin eurooppalaista musiikkia. Ranska, Belgia, Hollanti, Saksa, sillä alueella sitä on niin kuin soitettu. Mutta se buumi on nyt levinnyt sitten viimeisen 20 vuoden aikana ympäri maailman. Ja mäkin myyn tällä hetkellä suurin yksittäinen maa on, tai mihin eniten yksittäisen maahan menee, on USA ja sitten ehkä Kanada, Japani ja tietysti sitten nämä läntisen Euroopan maat. No mä oon oikeastaan, mulla on ihan eri ammatti ollut ennen kuin mä rupesin täyspäiväiseksi soitinrakentajaksi, mutta ihan pikkupojasta asti mä oon tehnyt kitaroita. Mutta että mä oon niin kuin aina, en mä koskaan alkujaan koskaan ajatellut, että musta tulisi soitinrakentaja, vaan mä jotenkin aina oon ajatellut enemmänkin niin kuin sitä soittamista ja että sitten on niin kuin tarvittu tietynlainen kitara, kun on halunnut soittaa jotain tietynlaista musaa ja sitten se nyt vaan ihan niin kuin tavallaan perheestä ja taustasta johtuen on ollut luontaista, että se on sitten tehty itse. Eikä se ollut niin kuin mitenkään ihmeellistä. Ja no jossain vaiheessa sitten niitä kitaroita alkoi haluamaan muutkin ja mä sitten innostuin niin kuin tästä musasta. No en mä ajattele sitä ollenkaan niin. Mun mielestä ei se ole yhtään sen vaikeampaa mennä Kokkolasta Tukholmaan kuin Helsinkiin tai Osloon tai mihin tahansa. Amerikkaan nyt on vähän kallista matkustaa, mutta en mä sielläkään ole ollut kuin yhden kerran ja silloinkin lomareissulla. Niin kuin internet ja tämä aika on mahdollistanut semmoisen, että pienyrityskin voi olla kansainvälinen. Ja ensisijaisesti niin kuin toimia kansainvälisillä markkinoilla, niin kuin minä ja Ruokangas esimerkiksi. Että se niin kuin, jos muistellaan aikaa ennen internettiä, niin tämmöisen pienyrittäjän olisi täytynyt lähteä sinne New Yorkiin johonkin messuille tai niin kuin tehdä itseään tykö olemalla läsnä siellä. Ja sehän on niin kuin hirveän kallista, eikä tämmöisellä yhden miehen yrityksellä olisi koskaan resursseja semmoiseen. Mutta tällä hetkellä, jos sä osaat niin kuin hyödyntää näitä nykyaikaisia mediavehkeitä, niin se on ihan yhtä helppoa myydä niitä vehkeitä Amerikkaan. Mä oon myynyt niitä Tasmaniaan, Pakistaniin, Australiaan, ihan mihin tahansa.